niin kun on tuo tuttu Frank Manksilta kysytty asia, kun häneltä kysyttiin, että miten hän luonnehtii herätystä, niin Frank Manks sanoi, että kun häneltä kysyttiin, että saat sen yhdellä tai kahdella lausuilla sanoa, niin hän sanoi, että hän tarvitsee siihen yhden sanan, ilmapiiri. Ja se Jumalan läsnäolo, se on se ratkaisu aina. Jos ei Jumala tee Pyhän Henkensä kautta vaikuta ihmisten pelastumista, niin ihmiset ei pelastu, ei herää. Ja vaikka olisi minkälaisia, olisi tuota julkisuuden henkilöitä, jotka on kääntynyt, tai olisi minkälaisia tapahtumia tahansa, niin kaikki jää niin kuin siihen ihmistekoiseksi touhu. Ja kipeämmin kuin mitään, niin me tarvitaan sitä, että me saadaan rukoilla niin, että Jumala antaa sen ilmapiirin, missä ihminen uudesti syntyy ja saa kokea Jumalan elävän todellisuuden. Ja niin kuin on nähty, niin silloin kun sitä tapahtuu, niin se on vaan kuumaa. Minusta Lohjallekin mentiin aikoinaan ja appiukko vähän jarrutti, että sanoi, että älä ota ihan räväkkää linjaa, että tarkoitti, että nuorena miehenä, kun se oli pitkä aika ollut sellainen kuiva aika ja ei ollut kastealtaita tarvittu eikä muuta. Oli sellainen tuntu vaan, että ei Jumala turhaa Jumalan valtakunnan työhön lähettänyt, etteikö ihmisiä pelastuisi. Ja ihmiset alkoi kun rukoilee ja se oli sellainen kokonaisuus, tietenkin tehtiin työtä monella suunnalla, mutta se oli jännä asia, että työtä tehtiin eri tavoin, teetupapussia ja kaikkien muiden kautta aika aktiivisesti ihan viikoittain ja torilla ja muualla. Mutta suurin osa niistä, mitkä tuli uskoon, niin tuli siellä ihan joitakin semmoisia tiedän, että ne vaan luki lehti-ilmoituksen. Ja se vaan tärähti, että tonne täytyy mennä. Ja se oli pelihenki aina, että nuorena innokkaana ei koskaan halunnut missata sitä tilannetta, että kun meillä oli sillä tavalla, siihen aikaan oli tätä aktiivisuutta seurakunnassa, oli sunnuntaina aamutilaisuus kello 11 ja iltatilaisuus. Evankelista, kun oli, niin se oli mun huki hoitaa yleensä se iltatilaisuus ja joskus tuli sali täyteen, tai täyteen ja täyteen, mutta siis ne, ketä tuli, niin oli uskovia ja siihen niin paljon kuin lähti sitten herätystä heille. Sitten jos tuli ei-uskova yksikin, joskus oli niin, että meni hutiin se arvio, että se oli naapuriseurakunnasta, kun ajattelin, että tuo on outo. Niin se oli ihmeellistä, että kaikki melkein, jotka tuli sinne, ei niitä uskovia niin kauheasti, tai uskosta osattomia niin kauheasti liikkunut, mutta kaikki melkein, jotka tuli, ne niin tuli usko. Muistan, kun yhdenkin kaverin kanssa, niin sieltä tuntui, oli niin kuin jotain semmoista oikein erikoista tuntua siinä, kun siellä oli alttari ja ennen oli pitkät alttarit kokouksissa ja se oli kannettu sinne kirkon alakertaan. Ja tämä kaveri kun tuli uskoon, niin mä tiesin, että se on siellä, niin mä pyysin se, kun se oli niin pitkä, että mä sitä yksistäni saanut kannettua kaksi kertaa ainakin noin pitkä, niin me kannettiin se sieltä sinne esille ja se oli esimerkki siitä, että nyt sitä ruvetaan kohta tarttiin. Ja Jumala alkoi ihmeisesti vaikuttaa, ajattele, esimerkiksi siellä Vihdissä, niin oli yhden tien varresta, niin se oli erikoinen, niin kuinkahan monta ihmistä sen tien varresta tuli sieltä sivukylältä, niin tuli uskoa. Ja siellä on edelleen on vanhemmistoveljenä niitä, ja joku on jo päässyt taivaan kotiin, ja niin edelleen, ja työntekijänäkin on yksi sen tien varresta, mutta ne on semmoisia ihmeellisiä asioita, kun Jumala vaikuttaa. Ja siinä, kun ei koskaan niin ei ole sillä tavalla, että olisi luullut, että olisi niin kuin erikoinen puhuja tässä itse, että sillä lumoisi ketään, mutta sekään ei todellakaan auta, vaikka se kuinka hienosti tekisi, niin jos ei Jumalan henki vaikuta sitä ja tee työtä ihmissydämessä. Tämmöinen ajatus, mitä mä tuolla Ruovedellakin eilen puhuin, niin kuin elämän leipä. Jeesus on meille elämän leipä. Ja ajatellaan, että Jumalan sanan vaikutus, mitä se on meidän elämässä, niin se on vähän sama juttu, että me kaikkea ymmärretä. Meidän vaan täytyy olla kuuliaisia siinä ja
ja se, mitä toiset sanoo, niin tehdä sen mukaan, että tulee hyvä lopputulos. Ja ajatellaan esimerkiksi tämmöistä, että ei monetkaan, niin minä olen ainakaan niin kauheasti perehtynyt, mitä mulle tapahtuu, kun mä syön ruokaa. Kyllä mä tiedän sen, että jos vaan makeita syö, niin ei siinä hyvä seuraa, että täytyy vähän rukiista saada ja vähän niin läskisoppaa ja semmoista, niin sitten pysyy vähän voimissaan enemmän. Mutta puhumattakaan siitä, että kun on lapsista kysymys, niin me ei lapsikaasta tajua, että mitä hänelle tapahtuu, kuinka tärkeää on se, että syöt ja se, että mitä syöt. Ja huomannut, että äideillä on varsinkin oikein erityinen vaiva siinä, että heidän mielestään lapset ei syö koskaan tarpeeksi. Ja mummut vielä astetta pahempia siinä, niin ne koko ajan, et sä ole syönyt tarpeeksi. Aina ne ymmärtää sen, että se tarvitsee sitä ravintoa ja sitä monipuolista ravintoa, että lapset kasvaa ja vahvistuu ja niin edelleen. Ja eikö se lapsi tajua tuo taivaallista siitä, että mitä hänessä tapahtuu? Mummu sanoo, että syö, että kasvat riskiksi, ja pojilla on hyvä vähän houkutella sillä, että sulle tulee voimaa ja sä oot vahva ja niin edespäin, niin ne innostuu sitten. Sitten kun ne oikein myllää siellä jossain ulkona, on talvella tuolla mäkeä laskemassa tai kesällä pyöräilemässä tai muuten pelailemassa ja liikkumassa, niin sitten tulee kova ruokahalu ja sitten ne tulee sinne sisälle ja huutaa, että äiti, anna ruokaa, on tuo hirveä nälkä. Ja sitten kun on syönyt taas, niin se nälän tunne katoaa ja toteaa, että jälleen mä jaksan ja se heikotus katoaa niin kuin pois. Ja miehet, mäkin sen verran maatalon poikana ollut pöllimettässä, mutta tuolla Teuvolla voisi olla enemmän kertoa siitä, että mitä merkittää, kun tehdään tuolla oikein raskasta työtä, niin kuin miehissä työtä tuolla moottorisaha ja näiden kanssa ja tarvitaan voimaa, niin se on todella ratkaisevaa se, että mitä on syönyt. Siellä ei ihan millään salaateilla pelata siellä rintamalla. Täytyy olla kunnon eväät, että saa sitä voimaa. Ja kun me ymmärretään tämä, että kuinka meidän ruumis tarvitsee oikeanlaista ravintoa, oikeanlaista energiaa me saadaan ja kaikki aineet on kohdallaan, niin me pysytään terveenä ja vastustuskykyisinä ja vahvoina. Mutta Jeesus sanoo sitten myöskin tämän toiseen tärkeän asian. Hän sanoo, että ei ihminen elä ainoastaan leivästä, vaan jokaisesta sanasta, joka Jumalan suusta lähtee. Matteuksen evankeliumi siellä 4:4. Ja näin on myös tämän laita, että me tarvitaan Jumalan sanaa. Me ei välttämättä edes ymmärrä sitä, että mitä se kaikkea tuo meidän elämään. Mä juuri olen joskus huomannut sen ja kuullut muiltakin, että ei välttämättä edes tiedä sitä, että mitä siinä kokouksessa, missä tulit uskoon, niin mitä puhuttiin. Ei monestikaan muisteta edes sitä. Mä muistan yhden laulun sitä kokouksesta. Tule sellaisenaan se laulaja laulo sitä pienin ainen ison kitaran kanssa. Ja meitä oli siellä parikymmentä kaveria kuuntelemassa ja se laulo sitä tule sellaisenaan kauniilla äänellä. Ja sitten siinä oli väkevä semmoinen pyhän hengen voitelu, siinä se nyökkäsi näin, että tule sellaisenaan. Ja mä oikein säpsähdin, että huomaako se jo, että mitä mun sisällä tapahtuu, että mä menetän kohta hallinnan täällä itseni kanssa täällä kokouksessa ja oikein säikähdin ja en osannut huomata sitä, että oli siinä parikymmentä muutakin kaveria, että ei se nyt varmaan sillä tavalla, että hän nyökkäsi sinne meihin päin, niin tuntui, että hän se lyökkäsi juuri mulle. Se ilmapiiri ja se kaikki tämmöinen, niin se vaikutti niin vahvana sitä ja siinä ja emme välttämättä tiedä sitä, että mikä sanankohta, mikä tämmöinen vaikutus, niin mikä on se, mikä puhuttelee. Se on niin kuin muistan joskus, niin yksi oikein hyvä sanajulistaja veli, niin hänellä oli mielenkiintos aina tehdä kaikkia diagnooseja, että mikä hänen puheestaan tehos. Hän oli tehnyt pienellä siistillä käsialalla hirveästi muistiinpanoja ja joka raamatun sivulle ja näin. Sitten yksi kaveri tuli uskoon, hän oli siellä
Lohella siellä parvella istui vaimonsa kanssa, oli sitten kerran vaimo saanut suostuteltua hänen kokoukseen. Ja tuolla kokouksessa, niin hän sieltä sitten, heti kun loppuhetki tuli, niin hän meni, itki ihan solkenaa ja hänen täytyy päästä sinne alttarille. Se oli ihan poikkeuksellista käyttäytymistä hänelle, kun mäkin monet kokoukset näin, kun hän sattui vaimonsa kanssa tulemaan, niin häntä ei koskettanut yhtään mikään, koska hän pitkä mies, hän katteli siitä, kun ihmiset teki parannusta ja itkivät syntöjään, niin sitä ei, sehän naureskeli vaan ja katteli siihen. Mutta sillä kertaa kävi toisella tavalla. Ja tästä tämä saarnaaja kysyi jälkeenpäin, kun selvisi, että tämä mies on tullut hänen kokouksessaan, että mikä sua puhutteli siinä mun puheessa? Niin tämä sanoi, tämä usko on tullut, että hän ei kyllä kuullutkaan sitä, että eikä muista siitä pätkääkään sitä puheesta. Hän vaan odotti sitä, että sä lopetat, että hän pääsee sinne alttarin. Mutta se sanajulistus ei ollut tyhjä, vaan se sana, mitä me julistamme, on Jumalan sanaa, ja se Jumalan sana synnyttää sen ilmapiirin. Ja emme välttämättä tiedä, niin kuin se pikkupoika ei tiedä sitä, että mitä tapahtuu hänen kehossaan, kun hän syö ruokaa. Mutta ei ihminenkään tiedä monta kertaa, mitä tapahtuu, kun hän menee semmoiseen paikkaan, missä Jumalan sanaa julistetaan ja pyhä henki saa vaikuttaa. Ja niin tapahtui tuollekin miehelle, että se oli tosi hauska kyllä se hänen uskoon tulonsa, kun hän oli niin pokerikaveri aina ja ei mitään koskaan osoittanut, että sana ottuisi kohdalleen. Ja tosiaan alkoi siellä vaimonsa vieressä itkeä ja vaimonsa kysyi, että mikä sua itkettää, että se epäonnistunut autokauppa, kun sua itkettää. Ei. Vaimo kysyi, että mikä itkettää. Synti itkettää. Ja sitten kun se puhe loppui, niin hän ampasi heti sinne esille. Mutta näin Jumala toimii ja synnyttää tämän nälän meidän sydämeen. Ei ihminen paljonkaan tiedä monta kertaa evankeliumista eikä ymmärrä, mitä tapahtui Kolkatalla, mitä tapahtui siellä näkymättömässä ja näkyvässä maailmassa. Ei välttämättä ymmärrä näitä asioita, mutta Jumalan sanaa täytyy julistaa. Siinä ilmapiirissä ihmiset saa kokea pelastuksen ja toisille kirkastuu se asia siinä hetkessä ja toisilla myöhemmin. Tämä on mun tutkimukseni osoittanut, kun mä oon tehnyt, että ihmiset muista, minkä tähden ne on uskoa tullut kokouksessa. Että se on joku ollut semmoinen, mikä on semmoinen vaikutus ollut, että se on ollut, sinne on vaan mennyt, ollut mentävä ja annettava elämänsä Jeesukselle. Ja sen tähden Jumalan sanaa julistetaan ja sitten siihen Jumalan sanaan rakastutaan ja sen varassa eletään. Ja missä leipää syödään, niin siellä nälkä poistuu. Sama se on tämänkin hengellisen Jumalan sanan julistuksen merkitys, että tuo hengellinen nälkä poistuu ihmiseltä silloin, kun hän saa kokea, että Jeesus täyttää hänen sydämensä. Ja siellä murtuu synnin valta, siellä murtuu kuoleman valta, sieltä murtuu sairauden valta, missä Jumalan sanaa julistetaan. Ja Jeesus sanoi siellä Johanneksen evankeliumissa 6:35, että minä olen elämän leipä, joka tulee minun tyköni, se ei koskaan isoa, joka uskoo minuun, se ei koskaan janoa. Eli tuo isoa tarkoittaa, että ei, hän ei ole enää koskaan nälissään sen jälkeen. Hän ei ole koskaan janoinen enää sen jälkeen, kun hän saa kokea, että Jumala täyttää hänen sydämensä. Se tyhjiö, mikä siellä sydämessä ja sisimmässä on ollut, niin Jumala täyttää sen ja siinä tapahtuu ihmeellinen asia. Jeesus sanoi siellä eteenpäin, kun mennään, että tämä on se leipä, joka tulee alas taivaasta, että se, joka sitä syö, ei kuolisi. Minä olen se elävä leipä, joka on tullut alas taivaasta. Jos joku syö tätä leipää, hän elää iankaikkisesti. Ja se leipä, jonka minä annan, on minun lihani maailman elämän puolesta. Jeesus antoi itsensä meille, ja kun tämä evankeliumi, niin kun pyhä henki saa vaikuttaa, niin se tulee yhä rakkaammaksi. Nämä samat totuudet, kun niitä ihminen lukee, niin se on kumma juttu, että niistä aina saa ravintoa ja aina saa sitä ruokaa, mikä niiden kautta välittyy meidän hengelliselle elämälle. Ja me ei välttämättä edes ymmärrä sitä aina,
mutta kuinka tärkeää se on. Mä olen ihmetellyt monta kertaa, että elämä voi olla semmoisessa mallissa, että se on täynnä murheita ja epätietoisuutta tulevaisuudesta, ja siinä aamulla, kun ottaa Raamattu ja alkaa lukeen sitä, niin huomaa, että kun se hetki on ohitte, niin mulla on niin kuin murheet väistynyt, ja mä oon saanut semmoisen uskon otteen siihen, että elämästä selvitään, ja Jumala on mun kanssa ja auttaa mua. Ja Jeesus sanoi tällä tavalla, että totisesti, totisesti minä sanon teille, ellette syö ihmisen pojan lihaa ja juo hänen vertansa, ei teillä ole elämää itsessänne. Joka syö minun lihani ja juo minun vereni, sillä on iankaikkinen elämä, ja minä herätän hänet viimeisenä päivänä. Aika voimallinen oli teksti. Ja varmaan kuulijat ajatteli sielläkin, että mitähän tämä nyt oikein on. Mutta ihan samalla tavalla, kun se pikkupoika tulee sieltä leikeistä ja se on nälkäinen ja sitten se syö ruokaa, niin se imeytyy hänen kehoonsa ja sinne sieltä tulee energiaa ja voimaa ja terveyttä ja kaikkea niin, että hänen kehonsa vahvistuu siitä. Samalla tavalla, kun me syömme Jumalan sanaa, niin samalla tavalla tapahtuu meidän elämässä ja me samaistumme Jeesukseen ja saamme ammentaa hänen elämäänsä itseemme, ja siinä käy niin, että me saadaan kokea sitä tulevan maailmanajan voimaa elämämme tilanteiden keskellä. Mutta ellet syö, ellet samaistu, niin uskoelämä muuttuu vaan semmoiseksi uskonnolliseksi teoksi, raahautumiseksi jotenkin tässä matkassa mukana ja ilottomaksi meiningiksi, missä ei ole semmoista uskon otetta, mutta nämä kaikki tämmöiset asiat, Jumalan teot, ne puhuttelee. Se, mitä saatiin kuulla täällä Jennankin tuo todistus, niin se on vaan semmoinen asia, että sä muistat sen loppuelämässä. Joo, ja se on vaan tapahtunut asia. Ei sille mitään voi. Toinen sanoo, että höpö, höpö. Mutta toinen sanoo, että se itse sen tietää. Itse tietää sen, että näin se meni. Ja oli tämmöisiä asioita, ja mä uskon, että se suurin merkitys oli siinä se, että aviopuolisokin niin näki, että tämmöisiä asioita on kuultu ja tämmöisiä asioita Jumala on puhunut. Meneeköhän se niin? Ja sitten kun se menee, niin se on hänellekin sellainen todistus, että ei siitä pääse ohi, ei kummaltakaan puolelta, vaan se on tosi asia. Jeesus sanoi siellä jakeessa 55, että sillä minun lihani on totinen ruoka ja minun vereni on totinen juoma. Joka syö minun lihani ja juo minun vereni, se pysyy minussa ja minä hänessä. Niin kuin isä, joka elää, on minut lähettänyt ja minä elän isän kautta, niin myös se, joka minua syö, elää minun kauttani. Ajatellaan, että me saadaan elää Jeesuksen kautta. Me saadaan uskon kautta ymmärtää näitä asioita, me saadaan syödä Jumalan sanaa ja kokea se voima omassa elämässä. Ajattele, jos ei Jeesus olisi antanut lihansa runneltavaksi meidän syntiemme tähden, me emme olisi tässä. Ellei hän olisi sallinut sitä elämässä, että hänen verensä vuodatettiin Golgatan ristillä, me emme olisi tässä. Jumalan veri ihmisten puolesta. Mua puhutteli Reinhard Bonnken saarna kerran, se oli todella voimakas saarna. Se jäi niin kuin mieleen soimaan oikein, kun hän sanoi siinä, että sitä veriryhmää, joka Jeesuksella oli, sitä ei ole yhdelläkään ihmisellä. Hänen alkuperänsä oli taivaasta, hän sikisi pyhästä hengestä, tuli tänne maailmaan, Jumalan veri vuosi Golgatan ristillä meidän syntien tähden. Ja se on se meidän iankaikkisen elämän vakuus, että Jeesus on kuollut meidän syntien tähden. Ja kun me saadaan elää tämä todeksi, niin Pyhä Henki tekee näitä Jumalan sanan todellisuuksia meidän elämässä todeksi, ja ne virvoittaa ja vaikuttaa meidän elämässä. Ja me saadaan nähdä, että Jumala auttaa meidän elämä haasteissa ja saadaan kulkea edeltä valmistetussa teossa. Mutta ajattele, kuinka tärkeää se on, että voisi säilyttää sen. Kun tämä jää meidän tehtäväksi, tämä valvominen, että me voidaan säilyttää elämässä Jumalan läsnäolo, että me ollaan tottelevaisia, me ollaan kuuliaisia kaikissa elämän valinnoissa. Mä muistin joskus Kiponniemessä, kun siellä oli iso sali täynnä nuoria ja
heille sai kertoa siitä, että mitenkä valintoja tehdään ja etsitään Jumalan tahtoa. Ihan siellä, kun monilla oli tietenkin siinä vaiheessa elämää seurustelut mielessä ja kaikkia, ja ammatinvalinnat ja monet muut tämmöiset, niin ajattele, että kun ihminen niissä astuu vikaan, eikä välitä Jumalan tahdosta. Oma mieliteko, omat halut ja omat pyrkimykset voittaa, niin kuin sen kadottaa sen Jumalan siunauksen. Ei ollut valmis odottaa. Niin olet varmaan huomannut, että Raamatussa, niin vaikka kuinka moneen kertaan siellä sanotaan, että odota Herraa, odota Jumalaa, niin se on ihmiselle ihan, niin se on mielettömän vaikeita asioita semmoiset. Mäkin muistan täällä, oli tämmöisestä asiasta kysymys, kun olin täällä Virjolla silloin, kun olin uskoon tullut. Ja yksi ystävä pariskunta oli tuolla yhdellä pikkukaupungissa, oli työntekijänä. Ja ne näki sitten, että mulla oli intoa asian puolesta ja näin, niin ne sitten pyysi mua työntekijäksi, nuorisotyöntekijäksi. Mä olin saanut pientä palkkaakin sitten sitä. Mulla oli valtava into sitten heti, että no niin kuin lähtee nyt, että se oli valtava ovi auennut, mutta joku viisas oli mulle sanonut, että odota Jumalaa ja odota se, että Jumala vahvistaa kaikki tärkeät päätökset. Ja niin sitä mä odotin. Ja sitten mä tunsin sydämessä, että sitä vahvistusta ei tullut. Se ei ole mun tie. Ja mä oon jälkeenpäin ajatellut, että siinä olisi ollut mahdollisuus lähteä vikaraiteen. Sama asia oli, kun mä ajattelin näin järjelläni vaan, että mennä opiskelemaan Raamattukouluun. Ja mulla oli valittu sinne ja kaikki oli, mä odotin syksyä, että mä pääsen sinne kouluun. Ja tuolla oli tuolla, muistan Kokkolassa Raamattu, tai siellä oli iso telttakokoukset, Antero Korhonen 5 vuoden halvaantumisen jälkeen, niin hän oli kokenut ihme parantumisen ja hän käveli sinne eteen siellä kokouksessa. Se oli väkevä kokous, mutta kaikki se pyyhkiytyi pois, mutta kun Jumala puhui mulle, että sun paikka ei ole lähteä sinne Raamattukouluun. Mulla oli toisenmoinen tie. Mä tarvitsin toisenlailla suunna elämää. Sitten kun tuli se vaihe, että kyseli sitä, että kuka on mun aviopuolisoni, niin ei ollut sellaista mieltä. Mä halusin ensiksi, että se on kunnolla uskossa. Se oli niin kuin ehdoton vaatimus, että mä muistan, kun yksikin nätti tyttö täällä oli ja näin sen täällä seurakunnassa ja sitten se lähetteli mulle kirjettä ja sinähän olisi kuka tahansa halunnut ihastua siihen. Mutta se oli ihan ne hempsan keikka niin kuin hengellisesti. Niin ei millään sellaista. Tiesi, että tämä mun elämän suurin aare meillä ei ole jaettava hänen kanssaan siinä. Ja sitten kun Jumala alkoi osoittamaan asioita, mitä tapahtuu, millä tavalla johdetaan. Tyrjelän Pentti oli Seijan kohdalla, niin hän oli jossain kokouksessa Kihniöllä sanonut, että sinua kohti ojennetaan käsi, johon saat tarttua. Se oli vielä niin kuin niitti, vaikka oli muutakin asioita sanottu, mutta se oli vielä semmoinen, se oli sillä tavalla, että hän olisi sanottu, että hän ymmärsi, että käsi ojennetaan. Ja sitten me oltiin tuolla samassa aktiossa Järvenpäässä ja yksi ilta, niin me ajettiin sinne teltalle ja mä pikkusen tein sen sivukadulle mutkan ja kerroin sydämeni ja mä sanoin, että tartutko käteen. Joo, ja se, tässä se on. Joo, ja ajattelin, 40 vuotta ylitte, niin mä en koskaan uskonut, että mä olen kenenkään kanssa rinkavan saman katon alla. Niin kun Jumala kutsu, Jumala ohjas ja antoi sen, niin se on kaikki voinut onnistua. Sen tähden on äärettömän tärkeää, että Jumala saa ravita meitä ja Jumalan sana saa puhua meille, että me voidaan tehdä valinnat aina sen edessä, että onko tämä todella sun tahtos. Ja jos ei, niin kuin nämä tämmöiset paikkakunnan muutokset, aviopuolison valinnat ja kaikki, niin ne ei ole semmoisia asioita, että ne vaan mennään niin kuin tunteen mukaan, vaan ne täytyy mennä niin, että Jumala puhuu. Jumala on elävä Jumala ja hän puhuu. Joo, ja puhuu niin selkeästi, jos mä tiedän ihmisiä vaikka kuinka paljon he valitsee ammattinsa, he valittaa asuinpaikkansa, he valitsee
puolisot ja muut, niin vaan mielitekojen mukaan. Ja siinä on sen mukaiset seuraukset. Isot päätökset, niin ne täytyy niin kuin alistaa Jumalan tahdon alle. Ja mä tänään rukoilin täällä aamulla ja mä aina tapaan, ainakin kerran päivässä tulee luettua, kun joskus ei saa mitään järjellistä rukousta aikaiseksi, niin lue Isän meidän rukouksen. Niin mä oikein maistelin sitä sanaa suussani, että tapahtukoon sinun tahtosi. Niin mä ajattelin, että mitenkä se voi olla, millä konstilla se tai mallilla se ihmisen uskoelämä on, että jos ei se voi sanoa ihan koko sydämestään, tapahtukoon sun tahtosi. Että onko valmis siihen? Totta kai on valmis, kun se on paras. Jos tämä jollain asteikolla pistetään näin, niin oma tahto niitä eri valintoja, niin on tuolla lailla. Sitten Jumalan tahto, niin se polakki on noin korkein. Se on paras tie. Ja sen tähden se kannattaisi aina muistaa hengellisessä elämässä, että ei se auta meidän mikään hengelliset rituaalit, jos ei meillä ole se mieli, että tapahtukoon sun tahtos mun asioissa, ja silloin me kuljetaan sillä tiellä, niin me saadaan myös kokea sitä, että me saadaan uskoa Jumalaan. Silloin kun tulee vaikeita päiviä, ja niitähän tulee elämässä, niin saa tietää, että mä olen sillä tiellä, mikä Jumala on mut johdattanut. Hän varmasti pitää huolen. Ja se on siinä. Ei tarvitse pinnistää eikä ponnistaa tietää, että tuntui miltä tuntui, niin tässä ollaan ja sä autat. Amen.